Sähköistyvä liikenne ja uusiutuvan energian varastointi vaativat yhä tehokkaampia ja pitkäkestoisempia akkuja. Kehittyville akuille onkin povattu suurta roolia ilmaston lämpenemisen pysäyttämisessä. Espoossa kehitetään suola-akkuja yllättävän arkisista aineista. Nykyajan akkuteknologia perustuu edelleen 30 vuotta vanhaan keksintöön, litium-ioniakkuun. Vaihtoehtoja kuitenkin on. Esimerkiksi Espoossa kehitellään parhaillaan ainutlaatuista teknologiaa, jossa akut valmistetaan suolasta, hiekasta, hiilestä ja rikistä. Salt can be extracted from seawater or in salt mines. Carbon can come from coal or the trees we see here can come from cellulose. The sulfur is actually a waste product from petroleum refining. There are mountains of sulfur sitting around waiting to be used. They have no real industrial use. We can now use it. And then, of course, sand is everywhere. Nykyisten litium-ioniakkujen ongelmana on raaka-aineiden louhinnasta ja valmistuksesta koituva ympäristökuorma sekä metallien rajattu saatavuus. Myös akkujen kuljettamiseen liittyy turvallisuusriski, sillä niihin jää aina varausta. Suola-akuissa nämä haasteet on selätetty. All of it can be recycled. All of it is readily available to start with, so there's no issues about environmental degradation to the mining. It's all very cheap to acquire. It's all available everywhere in the world, so nobody controls these resources. Tällä hetkellä suola-akku on vielä tutkimus- ja kehitysvaiheessa. Perusteet on kuitenkin jo olemassa, sillä suola-akkuja voi käyttää samoissa laitteissa kuin litium-ioniakkujakin. There are certain special benefits to our batteries compared to lithium-ion that makes certain markets particularly good for us. So automotive, grid storage and stabilization. Myös Aalto-yliopistolla etsitään uusia ratkaisuja energian muuntamiseen ja varastointiin. Akkujen lisäksi sähköä voidaan varastoida lämpöön tai kemiallisiin sidoksiin. Akut sopii hirveän hyvin niin kuin enemmän henkilöautokokoiseen liikenteeseen, eli omalla tavallaan ne ei ole ratkaisu niin kuin kaikkiin mahdollisiin ongelmiin, eli yhdellä teknologialla me ei pystytä fossiilisia korvaamaan. Jos me halutaan kuluttaa paljon ja ostaa vaikka monta kertaa vuodessa uusi puhelin, niin et silloin meidän kannattaa miettiä, että voidaanko me vähentää omaa metallien kulutustamme ja sitten mistä ne metallit on louhittu ja niin kuin miten.